2003 syksyllä tai semmoista. Sille aloitin niinku treenaamista. Sitten mä silloin kesällä kävin semmoisessa kahden viikon semmoinen kesäfiiliskurssi vähän niin kuin sitten syksyllä aloitin niinku käymään reenissä. No 8 kai sitä silloin oli, jos 95 syntynyt. Oli jo, mä harrastin hiihtoa ja sitten voimistelua ja uintia. Joskus 12-13-vuotiaana, joskus silloin, niin mulla oli vielä niinku voimistelu ja uimet oli siinä molemmat. Mut sitten ei riittänyt aika silleen molempi, että piti jompikumpi piti sitä valita, että kun tuli niin paljon harjoituskertoja. Uimehyppy voitti. Mut tuossa viime kesän lopuksi, tai sitten ei nyt 2012 kesän lopuksi. No ajattelin, että pitäisi päästä vähän parempiin harjoitteluolosuhteisiin, jos meinaa niin menestyä paremmin. Että tuntui, että ei Oulussa enää niin pystynyt pääsemään eteenpäin tuossa uimehypyssä. Niin sitten ajattelin, että jos tänne Helsinkiin tulisi pariksi vuodeksi opiskelemaan ja reenaamaan. Että mä ajattelin, että mä lähtisin jenkkeihin sitten opiskelemaan ja reenaamaan tämän lukien jälkeen. No, oli hyvä kysymys. Sä pitänyt itse mitään ruokapäiväkirjaa koskaan? Oon mä joskus ja on meillä semmoinen ravintoterapeuttikin, mutta sitten on niin tarkasti laskenut, että no aamupalahan sitä on aina. Ja sitten no reenin jälkeen syö ihan vähän niin kuin jotakin niin kuin banaania tai jotakin semmoista aamureenin jälkeen. Sitten ennen tämä kouluruoka syö tietenkin. Joo. Ja sitten ennen iltareeniä niin sitten syö taas jonkun leivän tai joku semmoisen pienen. Ja sitten reeni jälkeen, no reeni aikanakin syön ehkä joku banaanin tai jotakin tämmöistä ihan pientä. Mutta sitten reeni jälkeen tietenkin sitten illalla lämmin ruoka ja siinä se alkaa sitten olla. Että mennään aina silleen periaatteessa tuon koulupäivän mukaan, että milloin sitä saadaan niin syötä, että tulee automaattisesti tuo, että missä välissä sitä on syötä. No ei se, ei viikonloppuna sitten menee ehkä vähän mönkään. Okei. Ei varmaan ravintoterapeuttisia niin tyytyväinen niistä viikonloppua aikataan. Se vähän menee silloin, kun nälkäni niin syö sitten. Aivan. No aina ainakin maitoa. Ja tomaattia on kans aina. Sitten no se on jo jääkaapissa, mutta pikapuuru niitä pusseja on. Ja varmaan ihan tortilloja tai sitten kanapasta. No banaani on ainakin silleen, aika silleen perus, että banaaneja nyt menee koko ajan, että niitä saa joka kerta, kun käy kaupassa, niin ostaa aina. Sitten on aina jotakin leipiä, että kyllä on ehkä semmoinen valkoinen leipä on siinä ennen reeniä hyvä, että saa nopeasti sitä hiilihydraattia, niin kuin lyhyitä hiilihydraattia. No siis mä syön aika samalla tavalla kisapäivänä kuin ihan normaalistikin, että mun mielestä se pitäisi olla ihan sama olo kuin, niin kuin normipäivänäkin ja normireenessäkin, että huomioon, että on semmoinen hirveän herkkä laji, että jos sä yhtäkkiä alat hirveänä laihuttaa tai hiomaa, niin se vaikuttaa siihen hyppyyn aika paljon. Että pitäisi olla semmoinen sama paine ja semmoinen, tai samanlainen fiilis olisi aika hyvä olla niin sillä ruoan osalta mun mielestä niin kuin sillä kisapäivänä. Varmaan jonkunnäköinen lintu mä olisin, että olisi niin siisti kyllä lentää. Ehkä jonkunnäköinen joku kotka tai joku tuonne haukka.